5,5 minuuttia pelattu, kun Lukko jälleen on tekopaikassa. Laukaus menee kuitenkin tuolta vasemmalta puolelta ohi. Se on Piitulainen, joka painaa kunnon tykin, mutta menee hänen epäonnekseen ohi tuo kärppämaalista. Sitten jälleen Lukko painaa kiekkoa. Riska maalin eteen, ei onnistu. Sillä kiekko tuolla oman maalin takana, Otto Paajanen karvaa siellä erittäin hyvin. Jääset ei pysty lähtemään hyökkäykseen tuolta. Tätä hommaa johtaa 9. maali Matti Järviselle tälle kaudelle. Sami Venäläinen siihen syöttäjänä. 41-47 oli tuo maalin syntyaika. No, tietenkään näitä numeroita ei suoraan pidä katsoa, mutta kyllä nämä kertovat sen, että tässäkin ottelussa Jypillä niitä tekopaikkoja, niitä on avautunut huomattavasti enemmän. Jos vaikka nyt otetaan tuo Joonas Nättisen täysin avopaikka ja äskenkin Henri Kannisella ihan, ei nyt tuhannen taalla, mutta melkein paikka kuitenkin, niin se kun ei mene, niin se ei mene ja sitten ollaan tällaisessa tilanteessa.